Eli tervetuloa mukaan special-tunnille ja meillä on arkielämä aiheena ja tosiaan, jos joskus teillä on joku sellainen erityinen asia, että tämän minä haluan oppia, niin voitte laittaa minulle viestiä. Se on hyvä, jos laitatte jo vähän etukäteen. On joku teema, mikä sinua harmittaa, että sinä et tiedä, mikä se on, niin mä mielelläni otan sen, mutta nyt voidaan lähteä sitten liikkeelle ihan tästä arkielämästä. Ja mä kysyn Iina sulta vaikka nyt ihan ensin jotakin. Tässä on muutamia tällaisia lämmittelykysymyksiä, mites nyt koronan aikana, käytkö sä ihan normaalisti kaupassa vai teetkö niin kuin minä, että tilaat paljon ruokaa kotiin? No nyt käyn normaalisti, käyn jatkuvasti kaupan, mutta keväällä mä ostin paljon ruokaa. Ostitko sä niin kuin varastoon ruokaa? Joo, varastoon ruokaa. Okay. Ja kävin kaupassa yksi kerta viikossa. Joo, sä voit sanoa, että mä kävin kaupassa kerran viikossa. Kerran viikossa. Joo, mutta et ole tilannut ruokaa sillä tavalla, että posti tuo ruokaa kotiin. En tilannut. Joo. Mä teen nykyään sillä tavalla, että pieniä asioita mä haen, mutta sitten ehkä 3 kertaa kuukaudessa mä tilaan ruokaa kotiin. Se on ihan kätevä kyllä myös, mutta varmaan aika monet eivät mene niin usein kauppaan kuin aikaisemmin. Joo, no Iina, mikä sulle on tärkeää, kun sä valitset jonkun kaupan? Tärkeä. Tuotteiden laatu ja hinta myös. Joo. Vai kysymys, oliko kysymys millaisia tuotteita tärkeä? Ei, mun mielestä sä vastasit ihan hyvin, eli juurikin tätä mä halusin tietää, että mitkä ne kriteerit on, millä sä valitset jonkun kaupan, niin hinta, laatu, suhde. Joo, hyvä. Iina, tässä on näitä lämmittelykysymyksiä, niin mä ajattelen, sä voisit ehkä kysyä Gastonilta jotakin näistä kulutustottumuksista. Okei. Gaston, teetkö kauppalistan? Tavallisesti ei. Miksi? Mä en tiedä. mä en tarkistaa, mitä minä haluan. Ja mä menen suoraan. Selvä, kiitos. Mä tein aina kauppalistan, mutta ostin enemmän kuin eri asioita. kuin on kauppalistossa. Mulla on ihan sama. Mä teen aina listan, mutta kysy Iina vielä jotakin, joku toinen kysymys Gastonilta. Gaston, miten maksat kätisellä tai kortilla? Tavallisesti se on käteisellä. Mutta se on eskortti, koska mä haluan bonusta. Selvä. Mulla on myös sama kortti. Joo, eli sä voit ehkä Gaston sanoa, että mutta mä käytän S-korttia. Käytän, joo.
bonusta. Ja mulla on myös. Mulla on myös plussakortti, mutta nykyään mä käytän aika paljon kännykällä. Jos mä olen kaupassa, niin mä maksan kännykällä ja sitten mulla ei ole mukana kaikkia kortteja. Niin. Mutta jos on, niin sitten käytän myös S-korttia. Gaston, kysy Noorilta jotakin. Voit käyttää näitä kysymyksiä tai oma. Okay. sinä asun keskustassa, lähellä keskustassa? Asutko lähellä keskustassa? Joo, kyllä asun. Missä sinä asun? Oulussa, Helsingissä? Mitä? En kuulu hyvä. Mitä? Missä sinä asut? Mä asun Porissa. Ah, Porissa. Wow. Pori on sellainen, no ei ole ihan pieni kaupunki, mutta sellainen medium. Onko sulla Noor palvelut lähellä kotia? Joo, kaikki on lähellä. Pori on pieni kaupunki. Kaikki paikat on lähellä. Joo. Kysy Gaston vielä jotakin. Ehkä voit kysyä jotakin ostamisesta. Joo, mä yritän tavallisesti saa ostaa se on iso marketista tai pieni. Ostatko isosta marketista? Joo. Joo, kyllä. Mä ostan jo. Joo, kyllä. Vai sitten se toinen vaihtoehto on pikkukaupasta. Joo, koska iso marketissa on lähellä kotiin, minun kotona. Kotiin, jos minä unohtin eri asiaa, mä menen suoraan. Ja ostaa kaupasta ja sitten takaisin. Joo, hyvä. Entäs sä, Gaston? Mä saan. Se on iso marketissa, mutta yes. Koska pikkukaupassa on vähän kallis. Niin. Joo, tavallisesti se on vähän kallis. Joo. Pikkukaupat ovat kalliimpia, voi sanoa vaikka näin. Joo, tai tavarat on kalliimpia. Niin, se on kyllä ihan totta. Mulla on lähellä pikkukauppa, tai oikeastaan kaksi pikkukauppaa, niin mä usein, jos mä itse menen, niin mä käyn pikkukaupassa. En mene isoon kauppaan, koska se on kaukana. Joo, mä sanon, mä yritän iso kauppa. Joo. Joo, mutta sitten jos mä tilaan ruokaa kotiin, niin sitten se tulee isosta kaupasta. Se tulee Prismasta tai City Marketista. Joo, no niin. Katsotaas. Mä ajattelin, että tänään me voitaisiin tehdä pari dialogia. Ja tässä ehkä mä laitan tämän isoksi. Voitte katsoa. Iina, sä voisit aloittaa. Muistatko, onko tämä harjoitus sulle tuttu? No joo. Joo, sitten ei oteta tätä. Otetaan täältä joku toinen harjoitus. Mites Parturi Kampaamo, oletko tehnyt tämän? Kampajat leikaavat miehille parturi. Joo. Joo. Ja hiukset. Joo. Mutta sä voisit ehkä kuvitella nyt, että sä olet parturi Kampaamossa, mutta nyt mä tarvitsen teille, katsotaas missä mulla on, täällä on tämä ääni. Niin tää on sulle tuttu tehtävätyyppi, niin mä ajattelen, että me voitais tehdä tästä, nyt mä haen täältä vielä dialogi 2.
Ja jos itse joskus haluatte harjoitella näitä, niin nämä dialogit löytyy täältä. Katsotaan. Dialogi 2, se on tuossa. Otetaan tämä sinulle. Ja nyt mä soitan tämän dialogin sulle. Mä en ole ihan varma, ehdinkö mä kirjoittaa kaiken, mitä sä puhut, mutta katsotaan. Niin onko, mitä ajattelet, oletko valmis? Joo, mutta olinko kampaja vai ei, sä olet, sä olet nyt niin kuin tämä keltainen, eli nämä keltaiset on sun ohjeita, ja selvä. Sitten tuolta nauhalta tulee toi dialogi, ja mä laitan mun oman mikrofonin kiinni, niin sitten tarkistetaan muuten, että teille varmasti kuuluu tuo dialogi. Sano sit, jos sä et kuule, mutta sen pitäisi tulla tuolta nauhalta sinulle. Niin mä vain kirjoitan, mitä sä puhut, ja sä kuuntelet, mitä kampaaja sanoo tuolta rekordista. Eli jos oot valmis, niin aloitetaan. Okay. Nyt kampaaja puhuu ensin. Moi, sulla taisi olla aika mulle varattu. Et tuu tänne istumaan. Ootko sä meillä ensimmäistä kertaa? Moi, joo. Olin ensimmäinen kerta teillä. No niin. Mitä sitten ajattelit, että tänään tehdään? Mä haluaisin leikata hiukset vähän ja ehkä haluaisin saada neuvoa. Pitääkö muuta hiuksien väriä? Okei, katsotaas. Tässä olisi tällainen esimerkki tässä lehdessä. Olisiko tämä hyvä? No ei, en halua lyhyt hiukset, koska minulle on vaikea hoitaa sitten. Ahaa, joo. Nyt mä luulen, että mä ymmärsin idean. Mitäs, haluaisitko juoda jotain? Joo, kiitos. Kahvia haluaisin. Selvä. Tuossa pöydällä on lehtiä, joita voi lukea, ja meillä on täällä myös wifi, jos sä haluat surffata. Selvä. Kiitos. Lehdet sopii mulle. Haluan lukea. Kyllä, kyllä. Mä menen hakemaan vähän tarvikkeita ja sitten aloitellaan. Liikuntakeskus Ilona, miten voin auttaa? No niin, se loppuikin jo. Oliko helppo seurata dialogia? Mä laitan täältä nyt hänen repliikit, mitä sä kuulit, että tuolla nauhalla tuli. No joo, ymmärsin kaikki. Joskus vaikea vastata heti. Joo, joo. Sä reagoit todella hienosti, että sä niinku tiesit, mitä hän kysyy, ja sitten joskus sä voisit puhua vähän enemmänkin, mutta varmasti tämä, jos olisi oikea tilanne, niin käytkö sä joskus oikeasti kampaajalla? Kyllä. Joo. Pyydätkö sä neuvoja? Tiedätkö sä itse, mitä sä haluat, vai pyydätkö sä neuvoja? Joskus tiedän, joskus pyydän apua, neuvoa. Joo. Joo, mutta en halua lyhyitä hiuksia, koska niitä on vaikea hoitaa, ja sitten sä haluaisit kahvia, ja sitten sä haluat myöskin lukea. Et mun mielestä tässä ei ollut mitään ongelmaa, ja se oli hyvä esimerkki nyt Gastonille ja Noorille, miten tämä tehtävä tehdään. Eli haluatteko Gaston ja Noor kysyä jotakin tästä dialogista? Joo.
Minun mielestäni se on vähän vaikea. Joo, ei ollut miten ihan... Joo, koska ei ole... tavallisesti mä tulen, ja se on suora kuva. Niin. Mitä Houston mä haluan. En puhu paljon, se on vain kuva. Sama näin. Joo. Käytkö sä parturissa? Kyllä. Joo, eli sä katsot jostain lehdestä kuvan ja sitten hän tietää. Joo, justi suoraan. Joo, kyllä. Mutta hei, Gaston, sä saat nyt, käytkö sä joskus jossakin gymillä, kuntosalilla tai harrastatko sä liikuntaa? En ymmärrä. Joo, eli sporttihalli, joku sporttipaikka, käytkö sä joskus? Ei, vain yksi kerta. Joo. Nyt kaksi kertaa. Joo, nyt sä menet. Okay. Tämä on nyt sellainen sporttikeskus, sporttisentteri, ja sä unohdit jotakin. Se voi olla rahapussi, se voi olla kännykkä, se voi olla, sä unohdat tähän sporttipaikkaan. Okay. Joo, ja sit sun pitää soittaa naiselle. Tässä mä jätän sulle nyt, tää on vähän helpompi, kun sä näet nämä repliikit tässä. Mut sun pitäisi vastata täällä, tai en tiedä, onko helpompi. Tässä esittele itsesi, kerro mikä probleema sinulla on. Sit sun pitää vastata kysymyksiin. Täällä on vastaa positiivisesti ja kerro sinun yhteystiedot. Ehkä sun täytyy nähdä tämä, mutta sä voit katsoa ensin, mitä nainen kohta puhuu. Niin, jos sä luet tästä naisen repliikit, ymmärrätkö tämän? Voit kysyä nyt tässä vaiheessa. Onko ok? Joo. Joo, no niin. Sitten kokeillaan. Kokeillaan, miten sä selviät. Tämä ei ole helppo harjoitus, mutta katsotaan. Ja nyt samalla tavalla, niin kuin Iina teki äsken, niin nainen puhuu ja sitten sun pitäisi vastata. Joo, ja täällä on aina sekuntit, kuinka paljon sulla on aikaa vastata. Vastataan myöhemmin. Kerro yhteystoisti. Joo, yhteystiedot, eli kontaktitieto, sun puhelinnumero. Okei, okay, kyllä. Soite, kyllä. Ehkä. Okay, joo, loistavaa, hyvä. Sitten mennään. Aloitetaan nyt. Liikuntakeskus Ilona, miten voin auttaa? Moi, täällä on Gaston Romero. Eilen illalla mä kaus sinulle ja mä en ynnoktin lompakko, mun lankka lompakko. Mä en tiedä missä, mä en... Voi harmi. Kerrotko tarkemmin millainen se oli? Eilen illalla kello 17 vai 16, 18 anteeksi. Ainakaan tähän respaan ei nyt ole tuotu sellaista tavaraa. Milloin sä kadotit sen? Ai. Okei. Se on sama, kyllä. Voi se vielä löytyä. Mä voin kyllä laittaa tuohon ilmoitustaululle lapun, että tällainen on kadonnut. Sopisiko se sulle? Keneen otetaan yhteyttä, jos laitetaan? Ei. Joo, jos. Se on mun puhelinnumero, se on
Selvä juttu. Mä laitan ilmoituksen ja toivotaan, että löytyy. No sä et lähtenyt kätkylään. No niin, se meni tosi nopeasti ja siinä oli pari pientä asiaa, mitä täytyy vielä Joo, koska mä tiedän, että tässä se on sama, mutta joo. Mä en tiedä, miksi se on kaksi kertaa sama. Se on. Joo, ei ollut kaksi kertaa sama, vaan siinä oli, nyt kun siellä kysyttiin ensin, että liikuntakeskus Ilona, miten voin auttaa, niin sä vastasit, että moi, täällä on kastunut. Se oli hyvä vastaus. Mä kävin eilen illalla siellä ja unohdin lompakon, en tiedä missä se on. No sitten hän sanoi, voi harmi, kerrotko tarkemmin millainen se oli, niin tämä on millainen, ei milloin. Joo, eli tämä vastaus pitäisi olla niin kuin tässä kohdassa. Ja sitten nyt kerro mulle, millainen sun lompakko on. Onko se punainen, pieni? Joo, se on musta ja pieni. Kyllä, se on musta ja pieni. Mitä siinä on sisällä? Se on raha ja sitten kaksi kortina. Kaksi korttia. Ja jos on kortteja ja se löytyy sieltä, niin sitten se on helppo tunnistaa. Eli toi oli se millainen. Ja joo. Sitten seuraava kysymys. Milloin? Joo, nyt mä tiedän. Joo, kyllä. Joo, eli toi oli hyvä vastaus siihen toiseen kello 17 tai 18. Ja sitten tässä oli, että sopiiko sulle, että me laitetaan sinne informaatiotaululle sun tiedot ja sitten sun yhteystiedot, eli puhelinnumero. Täällä on kyllä yhteys. Kyllä. Joo. Ja sitten vielä loppurepliikki, selvä juttu. Mä laitan ilmoituksen ja toivotaan, että löytyy. Niin miten sä lopetat puhelun? Sanotko sä kiitos? Kiitos. Tai... Joo, sanotko muuta? Kiitos paljon. Joo, kiitos paljon. Joo, ja se riittää. Silloin se on hyvä. Sitten ei ole. Siinä oli oikeastaan toi yksi repliikki oli sellainen, missä sulla oli ongelma, mutta kaikki muu oli ihan ok. Joo, mä en kuulu hyvin. Se on. Joo, hän sanoo nopeasti, taikka puhuja sanoo nopeasti. Hyvä, kiitos Gaston. Sitten Noor, sulle vielä otetaan täältä dialogi 3. Ei otetakaan 3, vaan otetaan toi 4. Dialogi on aika hyvä. Haluatko nähdä nämä tekstit ensin vai haluatko samalla tavalla kuin sitten tulee, jos olet testissä? Samalla tavalla. Joo, sitten sä voit nyt katsoa tätä dialogia. Ja onko sanat tuttuja? Sä olet eksynyt vieraassa kaupungissa. Joo, kaksi. Joo. Okay, joo, selvä. Okei. Okay. Joo. Ja mä etsin täältä nyt dialogin 4. Se on tuolla. Ja laitetaan se ihan alkuun, niin sitten olet valmiina. Ja mä taas laitan mun mikrofonin kiinni ja laitan tämän päälle. Alkaa nyt. Okay. Minä puhun? Joo, sä aloitat. Hei, anteeksi, voisitko auttaa? Joo, totta kai. Mihin sä oot menossa? Mä tulin ensimmäinen tämä kaupunki, mutta minä en tiedä missä minä haluan mennä hotelliin. Mutta no sä oot onneksi ihan lähellä. Näetkö tuolla ton ison rakennuksen? Joo, kyllä. Mä haluan hotelliin ja minä olen nälkää, minä haluan lähellä. Joo, just se. Ensi kävele suoraan eteenpäin ihan sinne rakennukselle asti. Joo. Sitten käännyt vasemmalle ja kävelet 2 korttelia suoraan ja olet perillä. Selvä. Kiitos paljon. Kiitos avustaja. No
niin laitetaan tämä auki. Eli tota, miltä tuntui puhua? Vähän jännittää. Joo, se vähän jännittää, ja sitten kun siinä tulee, sä et näe niitä repliikkejä, joo, niin mä laitan ne nyt tähän, niin nyt kun katsotaan tätä, eli sä kysyit hyvin, hei anteeksi, voisitko auttaa, ja hän sanoo, joo, totta kai, mihin sä olet menossa. Ja sit sä kerroit, että sä tulit ekaa kertaa tänne, mutta sä et tiedä, missä hotelli on. Joo. Joo, ja sitten tota, hän kysyy, että näetkö tuon ison rakennuksen, ja sä sanot, että joo, kyllä, ja katsotaas, mitä täällä oli ohjeena. Sitten sä voisit sanoa täällä vielä, että minkä värisen rakennuksen sä näet, minkä mm-hmm. värinen rakennus on. Joo. Onko se punainen vai musta vai? Keltainen. Mä näen keltaisen rakennuksen. Keltaisen, okei. Okay. Joo, hyvä. Ja sit sä voit kertoa kyllä, että mulla on nälkä, mä haluan mennä sinne. Minä haluan mennä ravintolaan. Se on ok. Niin voi sanoa ihan hyvin. Ja sitten hän sanoo, että joo, just se on se keltainen, ja sitten hän kertoo, että kävele suoraan eteenpäin, käänny vasemmalle, ja sitten kävelet 2 korttelia, 2 tien väliä suoraan eteenpäin. Niin täällä oli, että toista ohje, eli nyt sun pitäisi, mitä sä muistat siitä? Eli sanot, että joo, siis. Muistatko, mitä pitää tehdä? Joo, siis suoraan. Joo. Ja sitten vasemmalla. Joo. Ja sitten en tiedä. Joo, ja sitten taas suoraan. Ja sit voi ehkä sanoa jotakin hyvää tai jotakin. Tämä on vähän vaikea, koska siinä täytyy muistaa paljon. No. Se ei ole oikein hyvä tehtävä siksi, että kyllä, siinä on paljon muistamista. Mutta sit sä sanoit kiitos paljon. Mm-hmm. Oikein hyvä. Hienoa. Kiitoksia. Kiitos. No, sitten otetaan vielä 1 tehtävät teille. Iina, haluatko kertoa vai haluatko reagoida vai haluatko kertoa mielipiteen? Reagointi tehtävässä sopii. Joo. Tehdään kaikille vaikka 1 reagointi tästä. Ja nyt sä voit valita ihan mikä tahansa numero, mistä sä haluat antaa reaktion. Ensimmäinen. Okei, okay. Joo. Joo. Onko sulle käynyt tämä joskus? Kyllä. No niin, sitten sun on helppo ehkä puhua. Joo, okei. Okay. Haluatko puhua kellon kanssa vai haluatko puhua vapaasti? Sulla ei ole nyt väliä varmasti, et ole menossa testiin. Niin. Ehkä vapaasti. Joo, puhu ihan vapaasti. Ole hyvä, mä kirjoitan mitä sä puhut. Moi, voisitko auttaa mua? Meillä on tosi liikainen pöytä. Mm-hmm. Ja haluaisin, että te siivotte. Ja voisitko sanoa, kuinka kauan mun pitää odottaa? Koska mulla on kiire. Joo, ensin on likainen pöytä ja sitten sun täytyy vielä, tai sä haluat päästä nopeasti eteenpäin. Haluatko sanoa jotakin muuta vielä? En tiedä, mitä voin vielä sanoa. No ehkä sä voit kysyä, että kuka on ravintolapäällikkö, jos sä haluat valittaa eteenpäin. Selvä, en halua. Okei, okay, joo. Mä luulin, että ongelma ratkaisee nopeasti. Ehkä ongelma ratkeaa siinä.
Hyvä. Kiitoksia Iinalle. Kiitos. No sit Gaston, otatko numeron 2 tai otatko jonkun toisen? No, mitä se on numero 2 kaveri on? Hän lainaa autoa, mutta kun hän antaa auton takaisin, bensa on loppu. Et ole iloinen. Niin, joo. Joo. Ei ole hyvä kaveri. Hyvä kaveri. Ja mitä se on kerro kaverille? Okei. Mitä sanot? Mä olen paha kaveri. Puhu minulle. Minä olen tosi pettynyt. Mm. Koska kun sä... Lainasit. Sä lainasit mun auto ja tulet takaisin. Takaisin. Ja sä takaisin autossa. Ei ole bensaa. Ja nyt mä menen kaupassa ja ei ole bensaa. Loppuks sun bensa? Ja loppu. Joo. Bensa loppu. Bensa on loppu. Joo. Onko sulla jotain ehdotusta, mitä sä voisit sanoa kaverille seuraavalla kerralla? Lainaatko toisen? Ei seuraavalla kerralla. Ei, yksi kerta. Joo, tämä oli viimeinen kerta. Ja tänään on viimeinen kerta, kyllä. Tämä oli viimeinen kerta, kun mä lainaan sulle autoa. Kyllä, joo. Ainakin tänään ajattelet näin. Kyllä, hyvä. Okei, se oli hyvä. Kiitos. Vielä Noor, sulle viimeinen. Haluatko numeron 3 tai haluatko joku toinen numero? Joo, kyllä 3. Joo. Hyvä. Ja nyt sä voit ajatella, että mä olen sun ystävä, sä kerrot mulle, mikä tilanne sulla on, miksi sä haluat siivoajan. Okei. Okay. Ole hyvä. Hei ystäväni, mitä kuuluu? Mä haluan palkkaa siivoon, mutta en halua, jos viimeinen siivoan. Mikä on hyvä sana? Ja... Koska viimeinen henkilö, hän ei hyvä siivuttaa ja hän ottaa korvakorot meillä ja vaikea sana. Joo, se on ihan ok. Hän ei siivonut hyvin ja hän jätti korvakorut meille ja mitä vielä? Ja hän ei siivuta hyvin. Joo. Hyvä. Joo. Se on ihan riittävä tähän, koska tämä reaktiotehtävä, se on aika nopea. Normaalisti on vain noin puoli minuuttia aikaa, niin se on ihan hyvä. Mm-hmm. Joo. Eli mä haluan palkata siivoojan, mutta en halua aikaisempaa siivoja tai sitä siivoojaa, joka meillä oli aikaisemmin, koska hän ei siivonut hyvin ja jätti korvakorut meille. Mutta joo, vielä sun pitäisi kertoa, että miksi sä tarvitset siivoojaa? Miksi sä et halua siivota itse? Koska minulla on aina kiirettä, minulla on aina kokemus tai minulla on koulu, minä menen aamulla kouluun ja sitten menen. Eli iltapäivällä minulla on työtä ja minulla ei ole aika kotona. Mulla ei ole aikaa. Joo. Eli se on hyvä selitys siihen, että miksi sä tarvitset siivoojan. Joo. Hyvä. Taas meni aika teidän kanssa tosi nopeasti ja toivottavasti tuli joku uusi sana tai jotakin uutta. Tuleeko nyt jotakin kysyttävää tai ajatuksia tai muuta?
haluatko kysyä tai kommentoida tai toivoa? Kaikki sanat tuttu. Kyllä, joo. Mä voin kuvitella, että sulla on ehkä, Iina, juurikin se, että se tarkkuus, että siellä voi olla, että joku suffiksi tai joku sellainen lauserakenne, niin sitä pitää vähän hioa, mutta sanat on varmaan tuttuja. Joo. Onko sulla, Iina, jotain toiveita ensi viikolle? Ei ole toiveita. Minä haluan vain puhua, vain harjoitella. Joo, joo. Ja mä varmaan laitan jossain vaiheessa, en varmaan ensi viikolla vielä, mutta parin kolmen viikon päästä laitan sinne vielä ehkä yhden advance-tunnin, niin se voi olla, että sä voisit ehkä tulla siihen, mutta nyt ensi viikolla ei vielä. Joo. Entäs Gaston, tuliko uusia sanoja? Joo. Ustessa. Ustessa. Kontakt. Ustessa. Mikä? Yhteystiedot. Yhteystiedot. Niin, joo. Kyllä. Joo. Okei. Okay. Kiitos, Noor. Joo. Entäs Noor, haluatko kommentoida jotakin? Ei, vain minä haluan puhua harjoitilla. Opin edelleen. Kyllä, joo. Hei, sitten mä kiitän teitä. Mä pidän pienen tauon ja sitten otan vielä yhden tunnin tänään. Mutta kiitoksia teille paljon. Kiitoksia paljon. Ja, kiitos. Moi. Mukavaa päivää. Samoin. Kiitos, samoin.